Odiens! Toivottavasti mun pää oikeestaan. Vittu, se on tuon tuoliin ylempänä. No, nyt se kuva. Ei kun... Vittu, tää painaa 6 kiloa, tää nahkatakki. Nyt tota noin. Mutta katsotaan sitten, mitä näistä tuli. Tää vähän on paha laittaa kiinni, kun toi mun maha on vähän niinku kasvanut tohon eteen. Mä en kuin hyvin se meni. Eli, mä menen vähän kauemmaksi. Mä en tiedä yhtään paljon siitä sitten näkyy. Missä mun kunnot? Silmälaseja tarvitsen, mä laitan nää vittu karupäijälasit. Noniin, Suomen lippu on, sit on susi hihamerkit. Ja selässä nyt lukee se, mitä lukee. Mä aion tonne firmaan lähettää tota noin... kysymyksen, että tekisikö ne mulle tota noin, noita kaarimerkkejä tänne alaselkään tai yläselkään, näin päin tai näin päin. Ainakin noin nahkaliiveihin sopis helvetin hienosti. Tota noin, nää on ihan jämähtänyt, saatana. No kai, että se jämähtää, kun otti kalimaa läträä, niin perkeleesti. Ja mä et muista, mitä mun selässä enää lukee. Eiks tää on niinku yksinäinen susi ja sitten siinä on Honda-merkki ja No Club. Eli en kuulu mihinkään moottoripyöräjärjestökerhoon. Mä laitan tän tähän näin nyt. Tai turhan tuo pikaliina, se on jo kuiva. Täytyy katsoa, koska noin... Mustalaisrouva tulee takaisin, niin mä pääsen silittämään nämä. Ja oikeastaan tää on kyllä niin saatanan paksua. Ei se mitään, kyllä toi mun ompelukone kyllä jaksaa mennä melkein vaikka missä vuoristossa. Oh. Mä nyt joudun toimii itse tässä mannekiisinä. Eihän se tietysti kaunista ole, mutta... Niin, no näistä nyt tuli sitten täysin Suomen. Eiks tähän riittänyt merkkiä? Mitäs mä siis selkää edes laitoin? Höh. Mä muista. Niin juu, tämä on hieno. Tää oli se vaihtoehto ykkönen, mihin mä olin kyllä jo päätynyt aikaisemminkin. Nyt mä teen sellaisen, että näitä sähköpostiviestiä tonne kyseiseen firmaan, että tekisikö ne muutamat parasylikaaritarrat. Nehän mä kyllä tarvii. No, ootko niitä parasylikaaritarrat? Ei, pojat sellaisia laita. Joko ylä- tai alakaarimerkki. Täytyy kysyä monta, mikä on minimitilaus. Kyllä ne jonnekin. Ne jonnekin menee. Ei, siinä joudun itse toimimaan, vittu, romana mannekiininen, mutta nyt on kaikki ihan hienosti. Toi. Liivi. Ne on liimattu nyt vaan. No, nyt tää meni liian kauaksi. Joo, nyt mä toivotan kaikille. Mä yllätyin itsekin, kuinka paljon kello jo on. Hyvää illanjatkoa. Tässä se mun päivä menikin tänään, kun 1:30 vasta heräsin. Siinä se meni. No, aina sukkelaa. En tiedäkään oikein. Mutta nyt mä sanon kaikille hyvää illanjatkoa ja morjens.